Nyt alkaa keväthuollot Vanamo Transittiin siis. Siellä oli semmonen homma ensimmäisenä, että oli pyörärenkaat, pyörämutterit siis löystynyt ja sitten kun se löystyy, niin vetari lähtee irti tosta ja tulee peräöljyt ulos, niin semmosen siinä paikkailin. Vilma on siivoskellut tuo sisällä ja järkkäillyt. Sitten huomattiin semmonen homma, että meidän viemäri oli mennyt särki, eli siellä on semmonen kurttuputki, joka ei ollut kestänyt jotain ainetta, niin se oli mennyt ihan särki. Purin sen pois, se menee tosta tonne ulos ja tuo takana se kiertää semmosen pienen lenki. Sitten se menee, no en täältä näe, mutta tulee tän kaapin tonne alle. Ja siitä sitten ton tuuletusaukon läpitte tulee pohjan läpi ja eli tossa on tuuletusaukko, mikä pitää olla, kun kaasut on autossa. Sinne mä sullon tämmöstä vaan suoratinkangasta, ettei pöly nouse siitä ja siitä tulee toi putki läpi. Ja itse asiassa se oli tämmöstä putkea, mutta se oli mennyt ihan haperoksi. Tää uusi ja sitten se menee tähän meidän harmaavesipönttöön. Se on aika pieni, mutta tää on auki, jos niin kuin ei olla missään semmosessa paikkaa, ettei voi valuttaa vesiä ulos. Siellä on tunkkihommelit. Eli nyt mä menen ostaa uutta putkea ja uusin sen ja sitten nyt laitellaan muutenkin tätä kuntoon. Ajattelin tänä keväänä käyttää taas tuon kaasujärjestelmän koeponnistuksessa, kun sillä tällainen kun ajeltu noi elää kumminkin kaikki letkut ja putket, niin käyn sen koeponnistaa, se ei kauheasti maksa. Ja tuolta jos mennään katsomaan, niin itse asiassa nyt näkyy aika hyvin. Nyt tuo täällä näkyy. Eli tosta tulee suoraan tuota kaasupullo meidän kaapista, niin tuohon kupariputkella tuohon jakotukille ja siitä lähtee tonne takalämmittimelle ja hellalle kaasut. Että ei siinä montaa liitosta eikä kauhean pitkiä vetoja, mutta kyllä nyt hyvä on tehdä, niin ei käy sillä lailla, että on kämppä täynnä kaasua. Otetaan nämä talvimatot pois ja sitten meille on tulossa hälyttimiekki tähän autoon, kun ajateltiin semmoista vähän pitempää etelän reissua, niin tuolta Oculukselta meillä tässä tallissa on ollut jo pari vuotta Oculuksen laittamat hälyttimet, niin tää on ollut todella toimiva systeemi. Nyt otetaan noin matot pois, eli ne on hyvinkin vaan näin yksinkertainen juttu. Tosta noin niin tulee toi laminaatti, tai ei laminaatti vaan vinyyli kesämoodiin. Nää eristää kyllä tosi hyvin kylmyyttä talvella ja on mukava jalalla. Suosittelen, jos kun tonne tosiaan tonne alle ei mahtunut eristettä, niin hoidetaan näillä talvisin eristys. Hypätään ne nyt pois siitä. No niin, sitten siirryttiin katolle ja eri päivää ja GoPro unohtui tietenkin normaalisti, mutta semmonen, että katto tuuletin vähän vuosi, niin mä otin sen nyt irti, se lähtee todella helposti 4 pultilla. Nousee pois tosta, mutta mä epäilen, mä kattelin, niin täällä vähän lepäs vesi. Niin mä luulen, että tuolta saumasta, jostain näistä saumoista se uittaa sen veden, vaikka tää kyllä vaikuttaisi, että tää on tosi hyvin kiinni. Mä nyt putsailen sen ja vedän siihen lisää sikaa sillai nätisti ja toivotaan, että se pitäisi sitten paremmin. Se uitti tosiaan vettä täältä jostain tuolta välistä tonne suoraan ton sisuslevyn alle ja sieltä ei paljon, mutta kovalla satajalla teki, niin otetaan sekin vuoto nyt pois sitten
tämmöstä keväthuoltoa ja Euroopan reissua silmällä pitää. Mä alan touhua. Kyllä mä tonko laitoin tohon niin hyvin tiivistin kun pystyin, mutta se vuosi silti. Nyt mä vedin aika isolla kädellä tätä, se ei ole kauhean nätin näköinen, mutta mä levitin sen tänne ton sikaraja ja nostin ton päälle, kun mä luulen, että se meni sieltä välistä. Katsotaan pitäisikö tolla. Ton mä putsailin, toi oli jännä. Tuon moottori tuo etukulmassa ja nyt kun oli tosi lämmin, niin sieltä oli vaseliini päästänyt öljyä, niin se valui tänne sisälle. Ihmeteltiin, että mistä tulee öljyä tai Vilma katteli. Se keksi, että se voi tulla tuolta ja sieltä se oli tullut. Tämä olisi siinä. Toivotaan nyt, että se pitää. Tämä on aina yhtä sotkusta. Tää ei paljon tarvitse työkaluja tämmöiseen pieneen hommaan. Katsotaan, mä lyön vehkeet kasaan ja toivotaan, että nyt pitää. Vilma tekee tuo kaiken näköisiä järjestelyitä ja valmisteluita tuo sisällä. Ja kyllä tää kohta on taas Lappi kunnossa tää auto. Toki täytyy peräviä irrottaa ja laakeroida, mutta se on pikkuhomma sitten taas sekin. Noin, se oli kuivaillut siinä pari yötä. Mä löin takaisin noin loput laudat tohon ja nyt se on. Tuli siihen tulokseen, että vetää reilusti. Nyt pitäisi pitää, ei niin, periaatteessa ei voi vuota, mutta eihän sitä tiedä. Saatiin ne ekat huoltohommat laitettua, niin nyt tuli vähän isompaa hommaa, kun tosiaan ollaan lähdössä sinne Eurooppaan. Niin ransiitin perä ääntää aika lailla. Niin nyt mä puran se irti tuolta ja vien sen laakerointiin kokonaan. Eli mä nappaan ton tuolta irti nyt nopsasti. Tai en mä tiedä kuinka nopsasti se irtoo, mutta. Eli eka irrotetaan kardaani, sitten otetaan renkaat. Tai otetaan eka renkaat, sitten vetarit tuolta pois ja puretaan jarrusysteemit ja noin. Ja sitten otetaan perä alas ja valutetaan öljyt ja se lähtee laakerin vaihtoon. Sitä ei oikein itse kannata tehdä. Siinä semmosia välysmittauksia, että siinä pystyy tekemään ison vahingon, jos ne pistää väärin. Sitten meille tuli markiisikin tähän. Sekin pitäisi asentaa. Ja lähtöpäivä on ihan kohta, että täytyy vähän koittaa pistää hösseliksi. Mutta aloitellaan nyt tosta hommasta, että vaihdetaan noin. Tai otetaan. Irrotettu. Eli se on siinä. Nyt mä puran noi jarrut. Eli nää pitää irrottaa käsijarruja. Sitten jarruputket tietenkin tulee täältä taka-akselille, niin mä otan tosta ne auki. Ei näy kauhean hyvin. Eli tästä nää auki ja puran kaikki pois nää linjat, kun sen on helpompi sitten sen särkkikosken, joka tää huoltaa, niin perää puljeta ja muutenkin kun sitä kuljetetaan, niin nää menis hajalle nää kaikki jarruletkut. Niin mä nostan vähän ylöspäin autoa ja puran jarrut. Painoin siinä tämmöset, niin saan tukita noi letkut, niin ei vuoda jarruputket tyhjäksi, niin pistän nää sitten noihin. Siitä tulee Frutti di Mare ja sitten tosiaan puran noin. Jarrusatulat irti. Tämä jätän roikkuu vaan tähän. Sitä on ihan turha toinen pää irrottaa.
Sitten mä vielä irrotan ton toisen jarrusatulan ja sitten kardaani, iskarit ja sitten vaan peräalas. Irti, jarrut irti, vetarit irti. Nyt mä lasken autoa alaspäin ja pistin vähän CRC:tä väliin, ja että ne lähti pyöriin. Ja nyt mä lasken autoa alas ja pistän pukit tohon alle ja lasken perän siihen. Ja sen jälkeen perä on tossa, mä pesen se. Otan öljyt pois, pistän öljyt valuu, käännän ton perän väärinpäin, että se on puhdas ja öljytönkö. Särkkikoski sitä alkaa tekemään, niin helpotan sen työtä vähän siinä hommassa. Että se tekee vaan sen, mitä kuuluukin. Mutta kyllä tää niinku, kun tätä pyöräyttää, niin laakerin ääni kuuluu ihan selvästi, että ei se terve ole. Perä olisi nyt siinä. Mä pesasen sen tosiaan ja valutan vielä öljyistä tyhjäksi ja kurkkaan miltä se näyttää sisältä. Täällähän tulee riftingiä. Siellä on kisattua Powerparkista. Siitähän lähtee heti keskikorpi muuten vetää. Jee. Kyllä siellä vähän tuommoista hopeeta on täällä magneetissa, että kyllä sieltä tavaraa jostain on lähtenyt liikkeelle. Mutta välityksessä ei nyt kauheasti näy ihmeellisyyksiä, mutta ne on nimenomaan noi laakerit tuon pinjonipyörän laakeri, eli ton laakeri, joka siellä varmaan valmis. Eli tänne vaihdetaan noi laakerit, poskilaakerit, sitten pinjonipyörän laakerit ja pyörän laakerit. Niin katsotaan hiljentyskö. Perä on siellä Särkkikoskella, niin mä ajattelin alkaa nyt asentaa tätä markiisia. Eli tänne tulee tämmöset taustalevyt, mihin tää nostetaan päälle. Mä hain Onniselta tämmösiä hydrauliputken kiinnikkeitä. Niin mä lyön tän levyn tonne räkkiin tälläin, tonne taustalle kiinni. Niin siitä tulee aika ihanaa. Luultavasti tippuu koko vehje, mutta tota pitää vähän mittailla, kun ne pitää nämä kiinnikkeet tulla tietyille kohtia tuolta päistä ja näin. Se olisi ihanne se markiisi, jos se tulisi johonkin tohon kohtaan. Se tulee vähän yli tuolta, mutta katsotaan nyt, miten se alkaa siihen taipuilee. Unohdin vähän kuvailla tätä, kun asentelin tätä, mutta mennään kattoon, se on siellä jo. Kaveri tuli tähän tallille, niin nostettiin se tonne ylös, se paino yllättävän paljon. Yksin sitä ei olisi saanut sinne laitettua. Oho, tää heiluu. Eli mä laitoin tämmösillä nämä asennuspalat tähän kiinni. Ja mä laitoin niitä tonne eteen. No monta tässä on? 5 yhteensä. Ja tää vaan niinku sitten kun noi oli paikallaan noi asennuspalat tässä, nämä, niin tää nostettiin vaan sillä, että toi meni tonne hahaloon. Tää nostettiin paikalleen ja sitten se lukittiin ruuveilla tuolta alhaalta. Tossa näkyy parit ruuvit. Ja sillä mä tähtäilin tän homman, että toi etureuna jäisi niinku tän
oven tälle puolelle, että jos sillä vähän tihuttelee, niin voisi pitää. Toki sieltä sataa vino. Toi vähän jäi ehkä harmittaa ja olisi kannattanut tuoda sitä inansa alas, mutta kun oli niin helppo asentaa noihin yläputkiin, niin se jäi tollain ylös. Mutta se nyt on ihan, sehän on vähän hölmön näköinen, kun tulee yli tosta, mutta se on tasan tarkkaan vaan sen takia, että se peittäisi ton oven. Olishan sitä voinut viedä tonne taaksepäin, niin se olisi just oikein mittainen tohon, mutta komeen näköinen markiisi se. Itse asiassa kohta lähden hakemaan sitä perää, niin sinne on laakerit vaihdettu ja mä lyön sen paikalleen ja lähden testailemaan. Siinä on perä nyt sitten, ei rahise enää eikä rohise. Ai että. Nätti. Oli siellä pientä laakerivikaa, kun katsoo tästä näitä laakereita, niin aivan valmiita. Eli no en tiedä näkyykö kameralle, mutta tossa on siis lähtenyt materiaalia liikkeelle niin kuin tuota kehältä. Eli ei tee enää mitään näillä laakereilla. Toi on pinioniakseli, isompi laakeri, niin sieltäkin tuossa näkyy niin kauheet. Sieltä on lähtenyt materiaalia liikkeelle, niin se ääntää sitten tosi pahasti. Mutta ne on nyt vaihdettu ja nyt mä lyön perä paikalleen ja veto! Eka puoli pistin siihen tosiaan renkaan kiinni, että se silikooni tiivistyy tähän tasopintaan ja kuivaa yön aikana. Mä heitän vielä tämän paikalleen ja sitten lähden himaan. Perä meni aika helposti sinne. Sian perä paikallaan. Otetaan tästä lamppu. Kaikki on kunnossa. Uusin päivää. Uusin kaikki jarruputket ja kaikki. Ja ei muuta kuin renkaat kiinni ja vetoja. Ja kohti Norjaa.